Moikka! Tällä videolla mä kerron kaiken Bokashista. Tai ainakin kaiken, mitä sun tarvii tietää. Bokashi on jätteiden käsittelytapa, jossa jätteet kompostoinnin sijaan hapatetaan tämmöisen Bokashi-rouheen avulla. Rouhetta on markkinoilla montaa erilaista, ja jos haluaa tehdä tämän koko homman vegaanisesti, niin kannattaa lukea tarkkaan se tuoteseloste, koska sieltä saattaa löytyä esimerkiksi maidon ainesosia. Sen lisäksi tarvitaan tämmöinen Bokashi-astia, joka on hanallinen astia, ja sitten niitä yleensä myydään kahden seteissä syystä. Ja sitten tietenkin sitä ruokajätettä. Ensimmäinen askel tässä hommassa on kerätä ruokajätettä. Se pitää pilkkoa mahdollisimman pieneksi, koska se nopeuttaa tätä prosessia. Monella on yleensä joku söpöastia, mitä ne pitää sitten keittiön pöydällä. Ja tämä ruokajäte tyhjennetään tuohon Bokashi-ämpäriin. Ei liian usein, eikä liian harvoin. Et se suositus on, että sitä ämpäriä avattaisiin maksimissaan kerran päivässä. Mutta mä oon huomannut myös, että jos tämän jätteen jättää liian pitkäksi aikaa tähän astiaan odottaa, niin sit se alkaa jo vähän homehtua tässä ja se sitten haittaa hapattumisprosessia. Kuten huomasitte, mun astia tuli aika täyteen. Mä sain just mahtumaan noi jätteet sinne. Seuraava askel on laittaa tuon päälle Bokashi-rouhetta. Mä laitan tuollaiseen määrään yleensä kourallisen. Siinä oli aika paljon tavaraa, mutta sen pussin kyljessä on just sen kyseisen valmistajan rouheen annosteluohjeet. Seuraavaksi työastia suljetaan silleen, että kaikki ylimääräinen ilma saadaan sieltä pois. Koirat rakastaa Bokashia. Ja jos on käynyt näin, että on käynyt joku utelias sitä tutkimassa, niin näitä kansia saa ostettua sitten varaosana erikseenkin. Tähän mä oon just ostanut uuden kannen. Tää ei vieläkään ole ihan supertiivis, mutta ainakin vähän parempi kuin se täysin pureskeltu versio. Tässä hommassa olisi just tosi tärkeää, että ton kannen saa kunnolla kiinni. Nyt tämä astia menee lepäämään pariksi viikoksi. Sen takia tarvitaan kaksi ämpäriä, että nyt kun tämä lepäilee ja hapattuu, niin mä otan sen toisen ämpärin käyttöön ja täytän sitä sillä aikaa. Ennen kuin mä vien tämän ämpärin sinne lepäilemään, niin mä aion valuttaa täältä kaikki nesteet pois. Silloin tämä jäte ei ole liian märkää ja mä saan heti tämän hyvän nesteen käyttöön. Sitä voi käyttää lannoitteena laimennettuna. Katsotaan, onnistuuko tämä tyylikkäästi. Tämä on yleensä aika sotkusta hommaa. Eli tällaista tavaraa sieltä tulee, jonka mä otan nyt talteen. Tässä on mun ämpäri, joka on sen pari viikkoa hapattunut, oikeastaan kauemminkin, ja nyt päästään seuraavaan vaiheeseen. Lähdetään tuo ämpärin kanssa ulos. Pienestä tihkusateesta huolimatta niin tehdään tämä homma loppuun. Nyt olisi viimeinen juttu edessä, niin sanottu multatehdasvaihe. Tämä voi ehdottomasti tehdä sisällä, jos on käytössä joku lämmin autotalli tai varasto. Silloin tätä prosessia voi jatkaa onnistuneesti koko talven. Ainoa vaan, että näitä multatehtaita saattaa sitten kertyä sinne jonkun verran. Mulla ei ole siihen mahdollisuutta, mutta he ottaa ihan perällä ja ne jäätyy sitten jossain vaiheessa talvella umpijää. Sitten ne sulaa keväällä ja homma jatkuu. Ei se haittaa. Mä oon tän pöntön, missä oli ne jätteet. Mä oon ottanut vielä kertaalleen. Sieltä tuli vielä aika paljon nestettä. Ja sit mä oon ihan uudempi kuin muuta tehtaan. Tää on ihan umpinainen astia, missä on sitten suurin piirtein saman verran kuin
mulla on tätä jätettä, niin mulla on tällaista käytettyä multaa. Se voi olla mitä tahansa kehnoa multaa. Mä oon esimerkiksi pilkkonut mun viime vuoden multaa kanervien tänne pohjalle. Olisikin parempaa, että ei mitään hienoa pussimultaa tänne käyttäisi. Nyt mä sekoitan nämä jätteet tähän multaan. Eli tässä vaiheessa tämä jäte siis ei ole mitenkään muuttanut ulkonäköä, vaan se on ihan tällaisia kokonaisia kasvuksia. Ja se on tarkoituskin, koska nämä ei tässä vaiheessa vielä mitenkään muutu mullaksi. Mä laitan tähän viimeiseksi vielä yhden kerroksen multaa päälle, että tavara peittyy. Ja sen jälkeen on ihan super tärkeetä tietenkin laittaa tää semmoiseen paikkaan, että se saa olla rauhassa. Mun mielestä lämpö vähän niin kuin nopeuttaa tätä prosessia, että ehkä sellainen paikka, mihin tulisi vähän aurinkoa. Ja ehdottomasti sellainen kansi päälle, mihin ei mitkään jyrsijät pysty. Mä laitan tähän vielä painon päälle ennen kuin jätän tämän sitten tekeytymään. Tähänhän mahtuu vielä toinenkin satsi ennen kuin tämä astia on täynnä. Ja tämän multaantuminen kestää semmoisen, no mulla kestää yleensä aika kauan kuin on viileessä. Että kyllä ihan puhutaan viikoista, ehkä jopa 6 viikkoa. Mutta on kuullut, että monet sanoo, että jo parissa viikossa, jos on hyvin pilkkonut noi jätteet ja käyttää riittävästi multaa siihen sekoittumiseen tai sekoittamiseen, niin tämä prosessi voi olla nopeampikin. Vielä pari juttua tästä bokashista, mistä mun mielestä liikkuu vähän väärää tietoa. Eka on se, että tämä ei haisisi. Se ei ole totta. Kyllä toi neste haisee. Parhaimmillaan siinä on semmoinen vähän etikkainen tuoksu. Sitten joskus se muistuttaa jopa oksennusta. Että sit voi miettiä, että kannattaako viherkasveja sisällä sillä lannoittaa. Monesti se johtuu siitä, että se prosessi ei ole onnistunut ihan täydellisesti. Silti se lopputavara on ihan käyttökelpoista. Toinen myytti on se, että hiiret ja jyrsijät ei olisi kiinnostunut tästä bokashista. Ja se on ihan päinvastoin, että koska tänne aina jää näitä jotain kasvinosia, niin kyllä se jäte kiinnostaa. Et mulla on tässä tämmönen esimerkiksi tällainen avokaadon kivi, missä on oikein tällaiset hampaanjäljet, koska sitä on käyty niin paljon nakertamassa. Ja esimerkiksi banaaninkuoret maatuu vähän huonosti ja aina voi olla jotain osia, mitä jää tonne multaan. Niin kyllä siellä vaan sitä elämää sitten on ja sen takia pitääkin olla itse tarkkana, ettei sitten ainakaan jotain seudun rotta-ongelmaa pahenna. No minkä takia tämä bokashi on sitten niin mahtava juttu? No kyllä näissä penkeissä, mihin mä oon tätä bokashia lisännyt, niin on selkeästi paljon enemmän elämää kuin tuolla muualla.